Hän ytänyt. Niin, minäkö aloitan? No niin. Minähän sä aloit. No täälläpä ei ole päkissä, kun... Eli Max. Indipäk. Maxi ja vähän ja... Haritaksen verkkapakki. Tämä on... Se kiekkoja piti esitellä eteenpäin. Niin. No nuo on tommosia ihan... Ihommia. Mitäs siellä on? Likki. Tuossa on jäki. Tuossa on avieri. Jiikko Proputteri. Niillepä minä käytännössä tämän tahtitään pelaa. Meitä on ihan tietysti holari. Väärille aina ne holari. Ja M2. Rodiki. Ja sitten on tietysti vanha kun on DD2 Pysterin modeli. Harvoin onnistuu. Siinäpä ne on. Ei tässä oikein, kun tähän voittajan pitää tarkempi esittely sitten omasta. No, nää on. Kato nää. Mikäpä sinä on? Putterit. Avijari. Tuolla putattaa kaikki ohi yli vitosta ja vaikka välillä altakkiin. Tuo on sitten kämmenelle näpsy. Midari 1, MD4, eikä sitä muuta tarvitse. Tuini. Tunteripörti. Kyrpäpakko, virepörti. Alivakko, välikkyri. Ja driverit. Rykee. Kyrpä alivakka, kyrpäpakko. Mustakaan et käydä kahta kiekkoa. Luut. Nonnei, no, ei mulla muuta. Hei, 100 euroa tosiaan tänne. Pätkä markkri. Joo, 100 euroa nuutin. Huipas rätti, kaikkea tärkeä. Persin pyyhinkö, paskalan Pekko, mitä tässä? Että putterista. Me käydään tänne. Mitä käydään? No tuo. Täältä. Vai A3 molemmat. Midar. Kolmasta. Johonin välimmän ehkä M4 jopa. Oh. Sitten miten niin? H3. V2. Sitten varmat valinnat D4 eri painoilla. Ja D2 on kova kanssa. Muilla ei tiedä mitään. Eipä hän käännössä ihan sama, niin. Käännössä sama millä heittää. Kehuhan Nuutinen tulosta vähän. Nuutinen voitti, paljonko oli? -1. Jumalaa. Jumalaa. Toinen, minä ja Eemeli +10. Kova tulos. 100 euroa. Niin. Nei, sä herra. Niin, aina niin, 100. Kiis. Että nää saa rahoja koskaan. Ei. Etkö saa. Mä en kuvia tunnelma. Semmonen. No. Mä lähetän helvettiin tieltä.